Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se olisi kohta nukkumaan aika ja tuossa otin yölääkkeitä ja kohta ruppasta siis nukkumaan. Tuntuu ihan siltä, että vois alkaa päivätuliin. Kaveri on auttu ja aamuseen heti pesin pyyt ja itse läksin kaverin luoksi ja tälleen. Huomenna olisi viimeinen päivä siellä tapahtumassakin ja tälleen. Mutta palataan aamulla pitotti jääriin ja minä toivotan kaikille hyvää yötä.